Tervetuloa. Olen Wilhelm Helsingius. Olen psykologi ja 3. aallon kognitiivinen psykoterapeutti. Tämä on myötätuntoisen mielen tie. Vastuu ja vapaus. Onko mielestäsi niin, että vapautesi sisältää vastuun suhteessa lähimmäisiisi? Mikä tämä vastuu voisi olla, jos vapaus on samalla vastuuta? Voisiko olla niin, että sinulla on vapaus tuntea, mutta rajoitettu vapaus toimia? Oletko tästä samaa mieltä? Vapautesi aiheuttaa sinulle vastuun, ja vastuu edellyttää, että olet vapaa. Koetko, että sinulla on vapaus valita, miten toimit, miten ajattelet ja mitä tunnet? Tämähän koskee myös lähimmäisiäsi. Vai onko olemassa jokin este, mikä rajoittaa sitä, miten voit itse valita, mitä tunnet, ja antaa muiden tuntea, mitä he tuntevat? Voitko pysähtyä miettimään, annatko ehdoitta lähimmäisesi tuntea, mitä he tuntevat? Sinulla on siis vastuu kunnioittaa lähimmäistäsi ehdotonta vapautta tuntea, mitä he tuntevat, ja vastuu siitä, miten itse toimit. Samalla kun lähimmäisilläsi on tarve tulla nähdyksi ja hyväksytyksi sen suhteen, mitä he tuntevat ja kokevat. Se, miten lähimmäisesi toimii, on suorassa yhteydessä siihen, mitä hän tuntee. Oletko tästä samaa mieltä? Että jos joku tekee jotain, on hänellä tunne, joka voi olla syy siihen, että hän tekee sitä, mitä hän tekee. Jos siis reagoit negatiivisesti siihen, mitä hän tekee, yrität kontrolloida sitä, mitä hän tuntee, tai et salli hänen tuntea sitä, mitä hän tuntee. Mitä jos antaisit hänen tuntea, mitä hän tuntee, ja siten antaisit hänen myös tehdä, mitä hän tekee? Mitä jos olisit kiinnostunut sen suhteen, mitä hän tuntee toimiessaan niin kuin hän toimii, vaikka ajatuksesi haluaisivat jotain ihan muuta? Koska se, mitä hän tarvitsee, on suoranaisessa yhteydessä siihen, mitä hän tuntee. Ymmärrän, jos ajatuksesi sanovat, että totta kai minun on puolustauduttava ja kerrottava oma mielipiteeni ja otettava kantaa. Voisitko pysähtyä miettimään? Voisiko se olla mahdollista, että antaisit lähimmäisesi tuntea, mitä he tuntevat, ja tehdä, mitä he tekevät? Sallit siis sen tapahtua, mitä tapahtuu. Olet läsnä ja avoimin mielin, sen sijaan, että yrität ohjata sitä, mitä lähimmäisesi tuntee ja tekee, vaikka hän ei toimi niin kuin sinä toivoisit, että hän toimisi. Jotta voit ottaa kantaa siihen, mikä on vastuusi, on sinun otettava kantaa siihen, mitä ja kuka olet,
ja miten haluat olla ja elää itsesi ja muiden kanssa. Voisiko myös olla niin, että miten valitset toimia ja ajatella suhteessa lähimmäisiisi vaikuttaa suoranaisesti siihen, mitä tunnet ja siihen, miten voit? Sinulla on siis vastuu siitä, miten ja mitä ajattelet, miten suhtaudut ja miten sallit tai et salli. Kokemukseni on se, että moni voi huonosti esimerkiksi työpaikalla, parisuhteessa tai lähimmäisten kanssa, koska emme salli lähimmäistemme tuntea sitä, mitä he tuntevat. Ja siten emme myöskään salli heidän tehdä, mitä he tekevät. Hyvinvointisi ja se, miten voit, on siis suoranaisessa yhteydessä siihen, miten hyvin pystyt sallimaan sen, mitä toinen tekee tai ei tee, tuntee tai ei tunne. Mitä paremmin voit hyväksyä ja olla tekemättä vastarintaa, sitä paremmin voit. Se, että et salli sen tapahtua, mikä tapahtuu, tai muiden tehdä, mitä he tekevät, on kuin yrittäisit pysäyttää kohisevan kosken veden omilla käsilläsi. Siinä väsyy ja alkaa voimaan huonosti. Voisitko pysähtyä miettimään tätä? Onko niin, että se miten voit on suoranaisessa yhteydessä siihen, mitä ajattelet lähimmäisistäsi ja miten toimit heidän kanssaan? Voisitko jatkossa huomioida, miten se, mitä ajattelet ja miten toimit lähimmäisiäsi kohtaan, vaikuttaa sinuun? Ja samalla huomioida, miten hyvin sallit lähimmäisesi tuntea, mitä he tuntevat. Voit siis itse valita, mitä tunnet ja miten voit, valitsemalla, miten toimit lähimmäisiäsi kanssa ja miten ajattelet lähimmäisistäsi. Oletko tästä samaa mieltä, että voit itse valita, mitä tunnet ja miten voit? Oletko samaa mieltä siitä, että sinulla on terveytesi ja hyvinvointisi suhteen vastuu, miten toimit ja mitä ajattelet lähimmäisiäsi suhteen? Vai ajatteletko, että voit itse ajatella ja toimia muita kohtaan miten vain, niin että sillä ei ole mitään vaikutusta sinuun tai terveyteesi? Voisiko vastuusi lähimmäiseesi kohtaan olla samanlainen sana kuin itsekuri, joka ehkä mielletään negatiiviseksi, mutta samalla tavalla kuin itsekuri on vastuu oikeastaan rakkautta ja välittämistä itseäsi kohtaan? Voit siis itse valita, mitä tunnet ja miten haluat voida, ottamalla vastuu siitä, mitä ja miten ajattelet ja miten toimit läheisiäsi ajatellen. Tiesitkö, että se mitä tunnet on seuraus siitä, mitä ajattelet, ja riippuen siitä, mitä tunnet, valitset sen, miten toimit. Ja toimintasi antaa sinulle taas tunteen,
joka on yhteydessä siihen, miten lähimmäisesi reagoi siihen, mitä teit. Ja saamasi tunne vaikuttaa taas ajatuksiisi. Tällä tavalla sinun esimerkiksi negatiivinen ajatus tuottaa sinulle huonon tunteen, ja tämä tunne johtaa luultavasti siihen, että teet jotain, mikä ei ehkä tuota hyvää reaktiota lähimmäisessäsi, mikä taas vahvistaa huonoa tunnettasi, ja siten kokemasi tunne vahvistaa alkuperäistä negatiivista ajatustasi. Jos et ota vastuuta siitä, mitä ajattelet ja miten toimit, pyörität kehää, jossa se, mitä ajattelet, tuottaa ketjureaktion, joka itsessään tuottaa sinulle jotain huonoa ja luultavasti ylläpitää sitä, että et voi hyvin. Tämä toimii samalla tavalla hyvän suhteen. Ainoa ero on vain se, että hyvän kanssa syntyy niin sanottu win-win-tilanne, jossa hyvä kasvaa progressiivisesti, koska reagoimme herkemmin hyvään, ja vastareaktio on myös vahvempi hyvän suhteen. Annan nyt samalla tässä sinulle kotitehtävän. Kokeile sitä, että seuraavan kerran kun tapaat ystävääsi tai tulet tapaamaan kumppaniasi, kokeile tietoisesti ajatella hyvää hänestä, vaikka olet väsynyt, tai sinulla on kiire, tai hän on vaikka loukannut sinua, kun näitte viimeksi. Ja anna hyvät ajatuksesi hänestä näkyä teoissasi, kun tapaatte. Älä odota mitään tiettyä reaktiota tai muutosta. Ole läsnä, kiinnostunut ja avoimin mielin. Luulen, että tulet huomaamaan, että se pieni vaivannäkö, minkä näit, sen eteen, että olit yhteydessä hyvään, maksaa itsensä moninkertaisesti takaisin. Jos ajatuksesi sanovat, mutta tämähän on keinotekoista, vastaa ajatuksillesi. Se ei pidä paikkaansa, että tämä olisi keinotekoista, vaikka lähimmäisesi olisi loukannut sinua, koska ikävä tunne sinussa tai sinun negatiivinen ajatus hänestä ei ole koko totuus sinusta tai teistä, vaan se on jotain, mihin olet jostain syystä jäänyt kiinni. Jos ajattelet lähimmäisestäsi jotain hyvää, tuottaa se hyvän tunteen, joka tuottaa sinulta hyvin todennäköisesti hyvän teon, joka hyvin todennäköisesti tuottaa toisessa positiivisen reaktion, mikä tuottaa sinulle hyvän tunteen ja vahvistaa alkuperäistä hyvää ajatustasi. On hyvin tärkeää, että et odota tai vaadi, että toisen pitäisi reagoida positiivisella tavalla hyvään sinussa, koska silloin et salli toisen tuntea, mitä hän tuntee, vaan asetat ehtoja ja rakennat esteitä. Jokaisella on oma vastuu sen suhteen, miten hän reagoi tai ottaa vastaan hyvää. Tärkein on se, että sinä otat oman vastuusi, jos haluat voida hyvin. On selvää, että jos itse otat vastuusi hyvästä, on sinulla parempi olla, vaikka lähimmäisesi ei pystyisikään vastaamaan siihen hyvällä, verrattuna siihen, että et edes yrittäisi olla yhteydessä hyvään. Tiesitkö, se mitä teet toiselle, teet aina jossain muodossa, myös itsellesi. Mitä itse ajattelet tästä? Pitääkö se paikkansa, että se mitä teet toiselle, teet aina jossain muodossa myös itsellesi? Jos kohtelet toista huonosti,
Teet siis sen aina myös jollain tavalla itseäsi kohtaan. Sama koskee sitä, miten näet toisen ja mitä ajattelet toisesta. Jos sinua esimerkiksi ärsyttää jokin toisessa henkilössä, kertoo se jotain siitä, miten suhtaudut kyseiseen asiaan itsessäsi. Esimerkki. Jos vaikka ystäväsi tapa ajaa autoa ärsyttää sinua, kertoo se jotain siitä, miten itse asennoidut omaan tapaasi ajaa, tai miten asennoidut tai miten kohtelet itseäsi. Mitä ajattelet tästä? Mitä ajatuksia se herättää sinussa, että et voi esimerkiksi tehdä pahaa toiselle ilman, että teet sitä myös itseäsi kohtaan? Jos et ota vastuuta siitä, miten suhtaudut ja toimit toisia kohtaan, voi se tuottaa sinulle pahaa ja huonoa sen muodossa, että et kunnioita itseäsi tai tiedosta sitä, miten samalla kohtelet itseäsi. Sinulla on siis vastuu ajatuksiesi suhteen, koska se, miten ajattelet ja toimit, on suorassa yhteydessä terveyteesi ja elämänlaatuusi. Voit kokeilla seuraavaa. Kokeile seuraavan kerran, kun tuomitset toisen. Miltä se sinusta tuntuu? Yritä pysähtyä, olla läsnä ja kuunnella itseäsi. Miten oikeastaan voit, kun tuomitset tai tuomitsemisen jälkeen? Sen jälkeen valitset sen, että et tuomitse häntä, vaan lähestyt häntä ymmärtäväisyydellä ja lempeydellä ja kokeilet olla myötätuntoinen ja ottaa huomioon, että hänellä voi olla hyvä syy siihen, että hän toimii niin kuin hän toimii, tai että hän haluaisi toimia toisin, vaikka hän ei juuri tällä hetkellä pysty parempaan. Jos kokeilet tätä arjessa, voisiko olla niin, että olet kenties kireämpi, kun tuomitset, ja rennompi, kun olet ymmärtäväinen? Kun olet ymmärtäväinen ja salliva, erittyy hyviä aivokemikaaleja ja hormoneja, jotka tuottavat hyvää sinulle. Mutta jos tuomitset, erittyy hormoneja, jotka asettavat kehosi ja sinut stressi- ja puolustustilaan, mikä ei ole sinulle hyväksi, jos ei ole todellista uhkaa. Tiedämme, että stressitila ei ole meille hyväksi, joten eikö olekin hienoa, että olet vapaa ja sinulla on vapaus ja siten vastuu valita asenne, mitä ajattelet, ja olla muiden kanssa tavalla, mikä tuottaa itsellesi ja ympäristöllesi hyvää stressin ja huonon sijaan. Hyvän suhteen et siis ole millään tavalla riippuvainen kenestäkään muusta. Voit itse päättää täysin riippumatta siitä, mitä muut tekevät tai eivät tee. Valitsetko hyvän ja sen hyvän, mitä siitä seuraa sinulle ja muille. Lisäesimerkki. Jos ajattelet, että asiat tulevat menemään huonosti, olet jo lähtökohtaisesti stressi- ja hätätilassa. Ja voit huonosti ennen kuin edes tiedät, miten tilanne meni tai tulee menemään. Tai jos ajattelet, että joku haluaa sinulle pahaa, vaikka siihen ei oikeastaan ole aihetta, tai jos toimit itsekkäästi tai teet väärin, erittyy sinussa huonoja aivokemikaaleja, koska sisimmässäsi tiedät, että olit itsekäs ja toimit väärin. Muista, kehosi on aina rehellinen, vaikka ajattelisit mitä.
Millaisen hormonikylvyn haluat tai sallit kehollesi tai itsellesi? Stressihormoneja, jotka rasittavat terveyttäsi, vai hyvien ja terveellisten kemikaalien kylvyn, joka antaa sinulle hyvää? Se, kuinka herkkä sinä olet tälle, sitä en tiedä. Mutta vaikka et olisi niin herkkä, on selvää, että jos et ota tästä vastuuta, on hyvin todennäköistä, että altistat itsesi jollekin, mikä ei ole sinulle hyväksi. Voisiko vastuusi ajatuksiesi suhteen olla se, että et maalaa turhia uhkakuvia, et kontrolloi tai tuomitse muita, et ajattele toisesta pahaa tai että hän tai he haluaisivat sinulle pahaa, ilman todellista syytä siihen. Sama koskee sitä, mitä teet. Et tee toiselle pahaa tai toista kohtaan väärin, et tuomitse tai määritä negatiivisesti. Et ole itsekäs tai ahne, koska jos teet näin toisille, teet sitä myös aina jossain muodossa itsellesi. Esimerkki. Jos huudat tai toimit aggressiivisesti toista kohtaan, olet aggressiivinen myös itseäsi kohtaan. Voimme luulla tai ajatella, että teemme jotain ikävää toiselle, mutta silloin valehtelemme itsellemme, koska tekemällä jotain ikävää toiselle myrkytämme eniten itseämme. Vastuusi on totta kai myös sitä, että olet täysin rehellinen itseäsi kohtaan, koska mielesi haluaa oikeuttaa sen, mitä teet, täysin riippumatta siitä, teitkö oikein, olitko itsekäs, tuomitseva tai jopa kaltoinkohteleva, koska mielesi suojaa jotain, mitä kutsumme minäksi tai egoksi, jotta sinun ei tarvitsisi altistua häpeälle. Jos tunnistat edes pienen osan sinussa tai ajatuksissasi, joka oikeuttaa tekoja, jotka tiedät itsekkäiksi, toista loukkaaviksi tai vääriksi, suosittelen, että pysähdyt kuin kärpänen auton tuulillasiin ja kohtaat sen, mitä tunnet, kun myönnät itsellesi ja muille, että toimit niin kuin toimit tai ajattelet niin kuin ajattelet. Jos teet näin ja olet rehellinen itseäsi kohtaan, voit olla itseäsi kohtaan ymmärtäväinen ja antaa itsellesi anteeksi. Kokea hyvin eheyttävän ja vapauttavan tunteen ja ehkä huomata, että muutkin antavat anteeksi ja sen jälkeen voit olla rehellisempi itseäsi kohtaan, voida paremmin ja voit toimia enemmän omien todellisten arvojesi mukaan ja siten saada enemmän, mitä todella tarvitset ja voit paljon paremmin. Jos vältät sitä tunnetta, jonka tunsit, jos olisit rehellinen itsellesi ja muille, yrität ehkä välttää häpeän tunnetta. Terve häpeä on hyvin tärkeä tunne ja ilman sitä emme osaisi käyttäytyä ja ottaa huomioon muita. Jos ihmisellä ei ole häpeää tai jos hän ei ole yhteydessä siihen, puuttuu häneltä jotain hyvin olennaista ja hän voi olla kykenevä tekemään erittäin ikäviä asioita lähimmäisilleen ja ylipäätään tuntematta mitään syyllisyyttä tai katumusta siitä, mitä hän on tehnyt ja tuottanut toisille. Mutta häpeää on sinussa ja meissä kaikissa. Ja jos et uskalla tuntea häpeää, voi se estää ja johtaa siihen, että et saa kokea sitä, kuka oikeastaan olet. Muista, me kaikki tunnemme häpeää. Ja mitä vähemmän haluamme puhua siitä tai myöntää sitä, sitä enemmän meissä on sitä. Häpeä on siis hyvin tärkeä ja olennainen osa ihmisenä olemista.
Jos et uskalla tehdä itsesi haavoittuvaksi, eli myöntää ja olla häpeän kanssa, jää luultavasti kauneimmat ja hienoimmat puolesi piiloon, ja olet vain pieni osa siitä, mitä oikeastaan voisit olla. Itse uskon, että saat hyvää sillä, että toteutat hyvää ajatuksissasi ja teoissasi ja uskallat tehdä itsesi haavoittuvaksi, koska ajattelen, että sisimmässämme olemme hyvän tahtoisia ja haluamme toisillemme hyvää. Vaikka on itsestään selvää, että on myös ihmisiä, jotka tekevät pahaa. Siksi on myös tärkeää, että et usko sokeasti siihen, että kaikki haluavat sinulle hyvää, koska on ihmisiä, jotka voivat niin huonosti, että he eivät ole yhteydessä todelliseen itsessään, ja siten he pystyvät hyvinkin pahoihin tekoihin, ilman että he tiedostavat, että he tekevät pahaa itselleen ja muille. En usko, että on niin sanottuja pahoja ihmisiä, vaan on ihmisiä, jotka ovat niin huonossa yhteydessä itseensä, että he eivät tunne itseään ja voivat niin huonosti, että he ovat kykeneviä tekemään hyvinkin pahoja asioita. Mitä ajattelet sellaisesta ajatuksesta, että jos joku tekee pahaa, ei se tee hänestä pahaa, vaan se kertoo siitä, että hän ei ole yhteydessä siihen, kuka hän oikeastaan on. Voit nyt ottaa itsellesi aikaa ja pysähtyä miettimään, oletko tästä samaa mieltä. Uskotko itse, että on niin sanottuja pahoja ihmisiä? Vai voisiko se olla niin, että me kaikki olemme eriasteisessa yhteydessä siihen, mitä me oikeastaan sisimmässämme olemme? Ne, jotka ovat erityisen huonossa yhteydessä siihen, mitä he oikeastaan sisimmässä ovat, voivat tehdä hyvinkin pahoja asioita. Voit myös miettiä, mitä käytännön eroa sillä olisi arjessasi, jos niin sanottuja pahoja ihmisiä ei ole. Voisiko tämä muuttaa sitä, miten suhtaudut heihin, jotka tekevät mielestäsi väärin, itseäsi tai muita kohtaan, tai he tekevät asioita, jotka ovat pahoja tai joista on merkittävää haittaa? Anna itsellesi aikaa. Nämä kysymykset tarvitsevat aikaa, jotta voisit miettiä ja sisäistää, millä tavoilla tämä mahdollinen muutos tavassasi nähdä lähimmäisesi voisi muuttaa suhtautumistasi ja sitä, miten ja mitä koet niissä tilanteissa, joissa sinua on mielestäsi kohdeltu väärin. Jos palaamme esimerkkeihin, jotka näyttävät, miten voit valita, missä aivojesi tuottamassa kemikaaleissa joudut tai saat olla. Mieti jotain tilannetta, jossa autoit apua tarvitsevaa. Miltä tuntui auttaa apua tarvitsevaa? Jos tunsit jotain miellyttävää, kun autoit apua tarvitsevaa, on tämä tunne jotain, mitä voit tuntea enemmän tai vähemmän jatkuvasti arjessasi,
toteuttamalla hyvää jo ajatuksissasi ja totta kai myös teoissasi. Aina kun se on mahdollista, ja se on aina mahdollista, kuten Dalai Lama on todennut. Ei sinun tarvitse tehdä mitään suurta. Pelkkä ajatus tai pieni ele voi olla yhtä tehokasta kuin se, että kannat jonkun kauppakassit 10. kerrokseen. Jos palaan siihen, mistä aloitin, me kaikki tunnemme, mitä tunnemme. Ja jos reagoit negatiivisesti johonkin, mitä toinen tuntee tai tekee, et luultavasti anna hänen tuntea sitä, mitä hän tuntee, ja tarvita sitä, mitä hän tarvitsee, koska se, mitä hän tekee, johtuu siitä, mitä hän tuntee ja tarvitsee. Sinulla on siis vastuu miettiä, miten ja miksi itse toimit, kun toimit niin kuin toimit, ja ajattelet niin kuin ajattelet. Ja samalla voit olla kiinnostunut siitä, miksi toinen toimii niin kuin toimii, ja siitä, mitä hän oikeastaan tuntee ja tarvitsee, toimiessaan niin kuin hän toimii. Voisitko päättää, että tästä lähtien kiinnostut siitä, mitä lähimmäisesi tuntee ja tarvitsee, riippumatta siitä, tekeekö hän vai eikö hän tee sitä, mitä haluaisit hänen tekevän tai sanovan. Jos joku on esimerkiksi vihainen sinulle, salli hänelle olla vihainen. Voit jopa yrittää tuntea myötätuntoa häntä kohtaan ja yritä nähdä hänet hänen vihassaan. Ja yritä olla kiinnostunut siitä, mitä hän tuntee, kokee ja tarvitsee ollessaan vihainen. Ja yrittää viestittää sinulle ja minkä takia. Sen sijaan, että et sallisi hänen olla vihainen ja tuntea, mitä hän tuntee. Ja siksi reagoisit siihen, että hän on vihainen. Ja luultavasti toimisit tavalla, joka pahentaa tilannetta tai ei ainakaan lisää sen mahdollisuutta, että saisit mitä tarvitset. Jos ajattelet, että tämä ei koske sinua, koska olet masentunut, ahdistunut tai olet mielestäsi oikeassa, on se, että kiinnostut siitä, miten ajattelet, mitä tunnet ja siitä, mitä toinen tuntee ja tarvitsee, entistä tärkeämpää. Riidat, vaikeat tilanteet ja väittelyt syntyvät yleensä siitä, että emme salli toisen tuntea ja tarvita, mitä hän tuntee ja tarvitsee, vaan reagoimme siihen, mitä toinen tekee, ikään kuin se uhkaisi meitä. Uhkaako se sinua, että lähimmäisesi on vihainen tai tuntee, mitä hän tuntee? Vai ajatteletko, että voit toimia miten vain, ilman mitään negatiivista seurausta oman terveytesi ja hyvinvointisi suhteen, koska luulet olevasi oikeassa tai uskot omia ajatuksiasi? Sokrates oli mielestäni niin oikeassa sanoessaan: ainakin olin viisaampi kuin hän, kun en luullut tietäväni.